Tervetuloa tulevaisuuteen, missä internet ei ole vain osa elämäämme, se muovaa jokaista kokemustamme. Esimerkiksi oletko koskaan huomannut, kuinka älykkäästi mainokset kohdentuvat juuri sinulle? Tässä videossa pyritään syventymään siihen, että miten seuraavan sukupolven internet tulee muuttamaan tapaamme elää, työskennellä ja kommunikoida. Ja se, mitä tulet tässä näkemään ja kuulemaan, saattaa ehkä yllättää sinut. Aloitetaan netin ilmeisimmästä kehityspolusta, eli nopeudesta. Verkkoyhteyksien nopeus kasvaa edelleen ja lähestymme määrätietoisesti nykyisten tekniikoiden teoreettisia maksiminopeuksia. 10 gigabittiä sekunnissa valokuidulla ja 20 gigabittiä sekunnissa 5G:llä. 6G, seuraavan sukupolven mobiiliverkko, sen teoreettinen maksiminopeus on 1 terabitti sekunnissa. Ja se ylittää edeltäjien nopeudet tietysti merkittävästi. Tämä on nopeus, joka mahdollistaa esimerkiksi siirtää sekunnissa 250 000 12 megapikselin valokuvaa, 250 kokonaista elokuvaa tai 500 tuntia teräväpiirto HD-videota. Tai 6,5 miljoonaa asiakirjasivua, ollen sitten vaikka Office-tiedostona tai PDF-inä. Tämän mahdollisuuksia on tietysti jokseenkin helppo kuvitella. Mutta toinen tekijä, joka vaikuttaa internettiin sekä meidän digitaalisiin kokemuksiin, on luonnollisesti tekoäly. Tekoälyn integraatio nettiin on jo nyt muuttanut digitaalista maisemaa. Meidän virtuaaliavustajat ovat kehittyneet pelkistä äänellä ohjattavista käyttöliittymistä henkilökohtaiseksi neuvonantajaksi, jotka ymmärtää meitä ja auttaa meitä tehokkaammin kuin koskaan aiemmin. Seuraavat muutokset ovat jo näkyvissä ja osin käytössäkin. Tekoälyn algoritmit ovat nyt taitavia ymmärtämään luonnollista kieltä, ja se tekee hakutuloksista tarkempia ja personoidumpia. Avainsanojen sijaan tekoälyllä tehty haku kykenee käsittämään sen kyselyn taustalla olevan tarkoituksen, ja sitten toimittaa sisältöä, joka vastaa paremmin käyttäjän kysyjän tarpeita. Tämä ominaisuushan on jo nyt kaikkien saatavilla esim. ChatGPT:ssä sekä Microsoftin Bingissä. No sitten sisältö. Tekoälytyökalut tuottavat kirjoitettua sisältöä, kuvia, videoita, grafiikkaa, kaikkea semmoista, ja jota usein enää erota ihmisen luomasta sisällöstä. Tämä on teknologia, joka ei ainoastaan avusta sisällöntuottajia, vaan myös mahdollistaa dynaamisemmat ja vuorovaikutteisemmat web-kokemukset. Luovan tai generatiivisen tekoälyn sisältöjen tuottaminenhan tulee myös koko ajan halvemmaksi ja myöskin nopeammaksi. Tekoäly parantaa siis käytettävyyttä ja saavutettavuutta internetissä erilaisissa sovelluksissa. Se myös muuttaa verkkoshoppailua personoidulla suosituksilla, virtuaalisovituksilla ja asiakaspalvelua tarjoavilla chatboteilla. Tämä räätälönti johtaa tehokkaampiin ja tyydyttävämpiin ostokokemuksiin, näin ajatellaan. Isot verkkokaupathan ovat yleensä joko suurimpia tekoälyyhtiöiden asiakkaita, tai sitten ne myös kehittävät itse näitä työkaluja. Jos puhutaan kyberuhista, niiden yleistyössä tekoäly on aika lailla kriittinen työkalu tunnistamaan ja vastaamaan turvallisuusloukkauksiin. Se voi analysoida malleja, havaita poikkeamia ja automaattisesti ryhtyä toimiin hyökkäysten estämiseksi tai lieventämiseksi. Tietysti täytyy muistaa, että koneoppimista hyödynnetään niin sanotusti molemmilla puolilla, eli myös hyökkäyksissä. Luonnollisen kielen mallien avulla kyberhyökkäysten volyymi voi myös kasvaa ja muodot monipuolistua. Ihmisen harhauttaminen on edelleen yksi tietoturvahyökkääjän peruskuvioista ja tavoitteista. Jokainen tietää, että tekoäly ja algoritmit suodattavat ja kuratoivat sitä sisältöä, mitä sosiaalisessa mediassa on, ja siten myöskin vaikuttavat siihen, mitä sinne käyttäjän nähtäville ja silmille päätyy. Tällä hetkellä moni tekee valintaa siitä, siirtyykö somepalveluiden maksulliseksi käyttäjäksi vai jatkaako ilmaisilla versioilla luovuttaen datansa mainostajille. Totta kai somessa tekoäly toimii tosiaan siis myös suodattajana. Sitä käytetään siis myös sopimattoman sisällön havaitsemiseen ja hallintaan sekä trendien tunnistamiseen. Joidenkin arvioiden mukaan tekoäly ymmärtää meidän käyttäytymistämme paremmin kuin me itse vuoteen 2025 mennessä. Esimerkkinä tekoälyn avulla verkkosivustot ja sovellukset voi ennustaa, että mitä
käyttäjä haluaa tehdä seuraavaksi? Parantaa tietysti käyttökokemusta merkittävästi. On jopa esitetty, että luova tekoäly voi tehdä tulevaisuudessa kaiken tarvitsemasi digitaalisen käyttöliittymästä kokemuksiin äpeistä peleihin automaattisesti pyynnöstäsi, ja se tietenkin muuttaa perustavanlaatuisesti näitä meidän digitaalisia kokemuksia. Tämä voi kuulostaa uskomattomalta, mutta on ihan oikeasti yksi mahdollinen kehityssuunta. Kommentoi videon alle, mihin suuntaan itse arvelet internetin kehittyvän. Kiitos, että liityit seuraan. Lisää mielenkiintoista Vic Science-sisältöä löydät vierailemalla tämän kanavan pääsivulla. Tai sitten esimerkiksi näistä seuraavista ehdotuksista. Nähdään taas!